Sture Kjustinden toimi mulla näyttämönä hiihtokauden aloitukselle. Lähdin Norjaan 1,5 viikkoa sitten Jäätikölle leiriytymään ja sain seurakseni Jussi Nurmisen. Meillä piti olla vähän enemmänkin valtuuskuntaa mukana, mutta aikataulut ja kelit ei sallinut muiden liittymistä joukkoon. Mutta me oltiin Jussin kanssa Kjusenilla ja käytiin laskemassa Kjusenin klassikot. Sture Kjustindenin, Eastindenin ja Urtjärigan rännin. Ensimmäisenä tässä näin tunnelmia Sture Kjustindenin laskusta ja leiriytymisestä. Olen menossa Kjusenin jäätikölle telttailee, joten jos ajattelee, että mä oon ulkomailla, niin tää korona-asia ei välttämättä koske mua. Mä oon ostanut kaikki hyödykkeet Suomesta, ajan nyt Kjusenin alle, pakkaan repun, tarvikkeet ja lähden haikkaamaan siihen jäätikön reunalle moreenille noin 600 metriin ja majoitun sinne. Mulla on tämmönen pikkutekninen probleema, eli dilemma tässä näin. Mulle tuli mukaan tämmönen 32-litrainen reppu ja tavaraa on aika paljon. Ajattelin olla 3 päivää tuossa ylhäällä jäätiköllä. Siitä laskee noita mäkiä, mitä siinä ympärillä on, ja kokkauskamat pitää saada mahdutettua ja safka, teltta ja makualusta ja makupussi. Ne täytyy varmaan jotenkin ripustaa tohon repun päälle sitten järkevästi. Siinä mun paketti. Ei ole ehkä kaunein. Jos mä rohkenisin väittää, niin mä sanoisin, että olisi kannattanut ottaa isompi reppu messiin, mutta näillä lähdetään liikkeelle ja tonne ton moreenin päälle, tuohon harjanteelle. Sanoisin, että 2,5 tuntia, 3 tuntia mulla menee näiden kamojen kanssa ehkä. Luulen, että mä oon ollut edellisen kerran täällä Kjusenilla joskus yli 10 vuotta sitten. Sitä ennen tulikin käytyä joka syksy. Nyt on kyllä harvinaisen aikainen hetki. Lokakuun alkupuoli. Vaikka olen kohtuu hämärä. Pääsin jonkun verran jo tuolta mereltä ylöspäin. Loppurykäsy. Sitten täytyy löytää joku leiriytymismesta. Kjusenin moreeni näyttää just siltä, miltä muistinkin, että näyttää. Aina vaan, että täällä ei näe mitään. Ja toivon, että en taita nilkkaa. Ja. Niin. Siinä lepää. Hommat valmiina. Laskukamat tuolla. Ja mäki olisi niinku tossa suunnassa. Sit vielä makuualusta ja systeemit ja voinko ruveta nukkumaan. Nurminen! Alas! Tästä lähtee. Jussi tuli paikan päälle. Norjan seksikkäin suomalainen. Siirrettiin teltta tai meidän leiripaikka vähän ylemmäs. Mä olin tuolla noin joku 20-30 metriä alempana viime yön. Silloin kun saavuin tänne paikan päälle, oli aika pimeätä, en ihan pystynyt hahmottaa, että mihin mä laitan sen. Odottelin sitten aamulla Jussia ja siirrettiin tää leiri tänne. Muutenkin tehty vähän valmisteluja, keittiö. Ja sitten tänään keli ei ole mitenkään kauhean ihmeellinen. Ei, vuorilla ollaan. Sitten mennään. Suuntana vissiin Kjuseni tänään. Eiköhän joo. Joo, näissähän on hyvältä. Pyydä päivä. Vuonolla aivan sairaan hieno valo. Ehkä meillä kävisi tuuri, tai jospa meillä kävisi tuuri niin, että saatais valoa myös tonne ylöspäin, missä on aivan täyssinkki. Mutta ei se mitään, aivan huippuu. Vedettiin jo kertaalleen harhaan.
vähän sumusta. Oltiin tulossa Kiusenille, mutta oltiinkin sitten East Indianin reitillä. Lumi on aika ok, saas nähdä. Ja vielä kun näkyvyys tulisi pikkasen paremmaksi, niin sitten on aika jees. Mutta ei tää huono oo. Sture Houston Bootback Race käynnissä. Toppin on vielä joku 150 ehkä. Lumi on tästä tämmöstä kohtuullisen märkää, sinistä. Tarkoittaa, että siinä on aika paljon vettä ja kosteutta. Muut ihan hyvin menee. Keli vähän tuolta tulee. Ei hassumman näköistä. Ollaan meidän hiihtolatvassa. Lumi loppuu tähän. Tuossa on vielä tommonen snadi flatti tuolla ylhäällä. Keli on tällä hetkellä aika kohtuullinen, joten me päätettiin, että me lähdetään tästä laskeen. Kauden eka mäki. Aika kova. Sture Kuuktiin. Yes. Yes. Vittu, että siisti. Millainen päivä? Kauden paras. Ai. Valmiina yöpuulle. Joo. Kello on jotain 4, me mennään nukkumaan. Sentään niin. Kengät pois. Ja rakkautta kehiin. Tällainen. Täällä ollaan. Herran kukkarossa. Kausi aloitettu ja huomenna jatketaan. Aika kivistä puuhaahan toi oli. Viikkoa puolitoista aikaisemmin ensi lumet oli satanut Kiusenille, mutta niistä ei juurikaan mitään ollut jäljellä. Mutta ei se haitanut. Vuorillahan oli aivan sairaan siistiä. Seuraavassa jaksossa, jota mä nyt rupeen työstään, niin haikataan East Indenille. Siellä sitä lunta sitten oli vieläkin vähemmän, mutta siitä seuraavassa jaksossa.